Pitäisikö se alkaa juttelee siitä, että kuka mä oon? No niin. Se on hyvä lähteä Ja kuka sinä olet? Niin. Elikkä mistä mä lähden? Mistä mä lähtisin liikkeelle? Se oli kiva, kun sä kerroit, että mitä sä oot tehnyt ja miten se on johtanut sut tähän, tähän päivään että sä oot hoitajana. Niin. Eli siitä tavallaan, että mitä mä oon tehnyt niin kuin alun alkaen, Niin. ammatiksi. Niin, joo. Tietenkin mä koen, siis se mitä mä muistan, niin mä oon tosiaan ollut ehkä 4- tai 5-vuotias. Me ollaan oltu isän kanssa tuolla Oulun torilla. Ja mä en muista, olikohan mulla syntymäpäivät tulossa. Ja siellä oli semmoinen aitta, missä myytiin naamiaisasuja. Ja mä näin siellä sairaanhoitajan puvun. yllätys. Ja mun oli ihan pakko saada se. Siis mä kärtin sitä, että mä haluan tuon. Ja isä osti sen sitten mulle lahjaksi. Ja mä oon sen koko kesän kulkenut se sairaanhoitajan mekko päällä. Ja sitten siihen kuuluu semmoinen pieni niin kuin lääkärilaukku ja stetoskoopit. Ja mä oon sitten hoitanut äitiä ja kavereita. Että se on niin kuin semmoinen mun varhaisin muisto semmoisesta niin kuin hoitamisesta. Että se on ollut mulle jotenkin tärkeä. Ja sitten seuraava niin kuin iso muisto, mikä ei niin kuin lähde mun mielestä kyllä pois, niin mä oon käynyt 10. Ja mä olin silloin niin kuin vielä ihan pihalla siitä, että mitä mä haluan tehdä isona. Niin sitten mä muistan vaan, mä en muista edes, että mikä vuodenaika silloin on ollut, mutta siis muistan vaan semmoisen hetken, että se tuli niin kuin salamakirkkaalta taivaalta mun päähän, semmoinen tietoisuus, että mä haluan kätilöksi. Ja mä olin aivan ihmeessä, että mistä tämä tuli. Ja sitten kun se tuli mun tietoisuuteen, niin se oli ihan päiväselvää. Siis tiedätkö, että se oli niin kirkas ajatus, että mä en enää mitään muuta vaihtoehtoa edes pystynyt kuvittelemaan. Mä muistan siis, meillä oli siellä semmoinen aivan ihana liikunnanopettaja. Ja mä sille kerroin sitten siitä, että nyt mä tiedän, mihin mä haluan niin kuin opiskelemaan tai mitä mä haluan opiskella. Että mä haluan kätilöksi. Ja nekin sanat mä muistan niin kuin ihan tarkalleen, että mä sanoin sille, että mulla on semmoinen, että mä haluan hoitaa naisia. Ja mä oon ollut 17-vuotias. Ihana. Että siis se oli ihan jotenkin semmoinen uskomaton. Ja sitten mä hain sinne kouluun. Siihen aikaan siis pystyin hakemaan. Ei ollut vielä tarvinnut olla niin kuin lukio-opintoja siinä pohjalla. Että oli Helsinki tai Kuopio vaihtoehtona. Ja mä sitten kävin Helsingissä pääsykokeissa ja sieltä tuli vastaus, että on vielä niin nuori, että ala olisi sinulle ihan sopiva, mutta vielä pitää varmaan vähän niin kuin kasvaa. Tai jotenkin sillä en nyt muista tarkasti, mitä siellä sanottiin. Mutta että... Ja sitten Kuopiossa taas ei ollut pääsykokeita, että siellä oli semmoinen erikoinen vuosi, että siellä testattiin niin kuin todistusten perusteella pistehakua. Ja siis mä pääsin sinne 7. varasijalta. Eli en päässyt sinne suoraan. Mä sain tyyliin 2 viikkoa ennen kuin se koulu alkoi niin kuulla, että mä oon päässyt varasijalta sinne. Eli todella niin kuin epätodennäköistä, että pääsee, mutta se oli jotenkin niin kuin mä ajattelin, että sekin oli jotenkin aukastu se tie, että okei, tuo on mun polku. Ja mä muutin sinne Kuopioon 17-vuotiaana. Mä en tuntenut sieltä ketään ja pois kotoa muutin. Ja että sillä lailla niin kuin aika rohkea on ollut näin jälkikäteen, kun ajattelee. Ja että eihän se kauhean helppo ollut se opiskeleminen. Mutta jotenkin se
tietoisuus siitä, että tämä on mun juttu, niin sai mut puskemaan sen koulun läpi. Että 4,5 vuotta sitä kesti sitä koulua silloin. Ja valmistuin. Ja se oli semmoinen, niin kuin, että mulla oli tosi kova palo siihen. Että se oli oikein semmoinen sydämen niin kuin, ammatti ja musta oli aivan ihanaa. Mutta se, mistä mä niin kuin kärsin, niin mä olin 21-vuotias, kun mä valmistuin. Musta tuntui aina, että mä olin liian nuori ja kaikki piti mua kauhean nuorena. Mutta kun sitten mulla oli sisällä kuitenkin semmoinen olo, että mä oon tosi vanha. Tiedätkö, semmoinen jännä, niin kuin semmoinen, että se oli kauhean tuskastuttavaa, kun kaikki piti sua nuorena. Niin, ja kun mulla oli vaan semmoinen, että kun en mä oo. No niin. Toki onhan sitä ollut, mutta se ehkä se semmoinen. Tuli se sisäinen varmuus niitä niin, jutuista. Ja mä ajattelin, että just se semmoinen vanha sielu, että on kokenut paljon aikaisemmin jo. Että se, en mä silloin osannut ajatella niin, että mä oon joku vanha sielu, mutta siis se nyt jälkeenpäin niin tajuaa, että musta tuntuu koko ajan, että mä oon niin väärän ikäisessä kehossa. Niin, että nyt alan olleen siinä kehossa, mikä musta tuntuu, että mä oon että semmoinen kypsä aikuinen nainen. Niinpä, kyllä. Mut joo, siis kätilönä toimin ja sitten jossain vaiheessa luin sitten vielä terveydenhoitajaksi ja sitten niin kuin pitkän uran teinkin tuolla neuvolamaailmassa äitien ja vauvojen ja perheiden parissa, että se on ollut myös semmoinen tosi niin kuin kutsumus ja jotenkin mä niin kuin, aina semmoiset niin kuin vähäosaiset ja semmoiset vähän heikommassa asemassa olevat ihmiset on ollut mulle niin kuin se asiakasryhmä, mutta myös semmoinen sydämen kutsumusryhmä, että se on se semmoinen. Niinpä. Ja nyt sitten, niin kuin mä ajattelin, että jotenkin se vuosien saatossa saatu ymmärrys semmoisesta niin kuin, no jotenkin tämmöisestä niin kuin vanhemmuudesta ja kaikesta niin kuin vuorovaikutuksesta ja kiintymyssuhteista ja nyt viimeisimpänä vuosina päihderiippuvuuksista, tosi vaikeista traumoista ja meillä on niin kuin, että niin kuin päivätyön kautta on saanut oppia todella paljon niin kuin tämmöisistä asioista ja on syntynyt se syvä ymmärrys, että miten me ihmiset niin kuin koetaan monenlaisia asioita ja miten me voidaan kuitenkin niistä selvitä ja sitten se, että se kohtaaminen ja se läsnäolo hoitajana on niin kuin semmoinen parantava. Niin, ja mä ajattelen, että jotenkin niin kuin kaiken A ja O ja se luottamus ja että on turvallista olla. Että jotenkin se semmoinen että sillä omalla olemisellaan voi luoda sen turvallisen tilan, missä voi olla semmoinen kuin on ja tulla näkyväksi. Ja sitten nämä energia-asiat, niin kuin, että mä jotenkin on nekin imennyt ehkä äidinmaidossa, että mun oma äiti on ollut aika semmoinen herkkä ja paljon puhunut mulle tämmöisistä asioista niin kuin jo lapsena, että ne ei ollut mulle mitenkään vieraita. Kuin henkimaailman asioista ja ei se ehkä energioista niinkään, mutta että niin, sitä mitä siihen aikaan niin, on puhuttu. Kyllä. Ja se on ollut, että se on ollut mulle kauhean luonnollista. Ja mutta sitten niin kuin vasta nyt, niin kuin, onkohan, se oli ehkä 2011-2012, kun mun ystävä kävi. Mä ihan tarkkaan muista, että milloin hän kävi energiahoitajaksi, mutta siis se oli niin kuin ensimmäinen kokemus siitä, että tai jotenkin, että mä niin kuin eka kertaa törmäsin edes tämmöiseen, että on energiahoitamista. Mä ollut ikinä kuullutkaan semmosesta. Ehkä reikistä oli, mutta en mä siltikään oikein ymmärtänyt, että mitä se on. Ja sitten tämä mun ystävä teki mulle jossain vaiheessa sitten hoidon. Ja se oli mulle tosi järisyttävä kokemus. Että mä muistan, että mitä tässä tapahtui. Siis se oli jotenkin niin kuin vaikuttava. Mä muistan sen, kun mä kerroin, että mulla on ihan semmoinen olo, niin kuin mä olisin jäänyt täryjyrään alle. Että siis se oli niin voimakas se semmoinen fyysinen kokemus siitä. Mutta sitten kuitenkin sillä niin kuin hyvällä tavalla. Niin, kyllä. Että se ihan semmoinen pöllämystynyt, että mitä tässä tapahtuu. Niin, ja miten voi niin herkästä tavallaan hoidosta ja niin, missä näyttää, että tapahtuu niin vähän, niin miten se kokemus voi olla semmoinen niin voimakas. Kyllä. No siinä meni sitten
et kiinnostuin siitä ja semmoinen, niin kuin, että vau, että okei, tämmöistäkin on. Ja niin sitten elämähän alkoi astumaan sitten semmoisia ihmisiä, joilla olikin niin kuin näitä taitoja. Ja mä ajattelen, että ne on ollut niitä opettajia, jotka on lähtenyt niin kuin mua kutsumaan sitten tätä kohti ja lähtenyt niin kuin luomaan minuun sitä uskoa, että minussa on myös se mahdollisuus. Ja mä lähinnä niin kuin avautuu sille sitten ja uskaltautuu, niin kuin, että me niin kuin semmoinen, että lähti kokeilemaan sitä hoitamista, että miltä se tuntuu ja semmoista, niin kuin, ensinhän se on semmoista haparoivaa ja epävarmaa, mutta sitten kun niitä oikeita ihmisiä tuotiin eteen ja niiden avulla pääsin niin kuin tutustumaan ja sitten alkoi löytää kursseja ja koulutuksia ja siihen aikaan tosiaan paljon aloin lukemaan kirjallisuutta ja enkelit alkoi kiinnostaa tosi paljon ja se niin kuin lähti sitten, mä ajattelin, että se lähti syvenee se mun hoitajuus. Niin, että tai avautuu, että se ei ollut enää pelkästään sitä semmoista tämmöistä meidän fyysistä. Niin, läsnäoloa ja sitä niin kuin sen fyysisen tilan rakentamista vaan niin kuin. Että lähdettiin sitten sinne maailmaan ja mä sitten 2015 olen ensimmäisen kerran niin laittanut toiminimen. Ja olisinko mä 3 vuotta sitten, niin kuin 3 vuotta pitänyt sitä toiminimeä ja sitten tuli joku semmoinen vaihe. Mä vaihoin työpaikkaa ja tuli semmoinen olo, että nyt mun pitää niin kuin keskittyä jotenkin vaan siihen ja siinä oli niin paljon uusia asioita tuli ja ei niin kuin ollut jotenkin kapasiteettia sitten tälle. Ja toki siis niin kuin, ystäviä ja läheisiä on hoitanut koko ajan, mutta se, että se semmoinen niin kuin yrittäjyys siinä jäi niin kuin vähän. Tauolla. Se oli tauolla, joo. Mutta sitten kuitenkin mä niinku 21-22 opiskelin akupainonnan hoitamista. Et se niinku kiinalainen lääketiede, perinteinen kiinalainen lääketiede on niinku, ja akupunktio kiinnostanut mua tosi kauan ja mä oon käynyt akupunktiossa, niin se oli semmoinen, että sinne sitten niinku lähin ja sitten 23, kun mä kävin sitten korva-aku-koulutuksen, että se oli semmoinen, mikä niinku sai sitten vähän niinku uutta sisältöä tämä energiahoitaminen, että se on ollut semmoinen ja nyt tietenkin vähän haaveena olisi vielä jatkaa siihen akupunktiohoitajaksi, mutta katsotaan mitä elämä tuo tullessa. Mutta sitten on nuo rummut, mulla on 2 rumpua, millä mä oon hoitanut ja jotenkin se on ollut kyllä myös semmoinen mielenkiintoinen matka. Ne rummun teot on ollut molemmat niin kuin tosi opettavaisia isoja prosesseja, mutta sitten niillä hoitaminen jotenkin, että miten vaikuttavaa se on kanssa se, että se keho on jotenkin niin viisas, miten se ottaa vastaan niitä hoitoja. Ja siinäkin se turva jotenkin, että uskaltaa antautua sen vietäväksi. Ja se on jännä kokemus tuo rumpuhoito, että siinä tosiaan tulee ne, niin kuin äsken hoitui mua, niin ne jotenkin ne ääniaallot tuntuu, että ne menee niin kuin koko kehon läpi. Että siinä niin kuin kerta kaikkiaan soi koko keho sitten. Joo, se menee syvälle. Että sehän on tosi voimakas hoito, että se ei kaikille passaa eikä kaikkien tilanteeseen passaa, että siinäkin pitää niinku osata arvioida se, että milloin mikäkin on hyvää. Joo. Ja sitten jotenkin mä ajattelen, että on monenlaisia niinku hoitotapoja ja mä tykkään, että niitä on hyvä yhdistelläkin, että niin kuin nyt äsken hoidin sua, rummulla aloitettiin ja sitten energiahoitamisen niin kuin jatkoin ja siihen se lopetettiin. Ja sitten jos ajattelee, että haluaa, että miksei voi vaikka sitten laittaa korva-akukuulat niin, sitten kotihoidoksi. Jatkohoitoon, niin kuin kotihoitoon, että ne hoitaa sitten vielä useamman päivän, se tuo sitä rentoutta ja hyvää oloa ja semmoista
voidaan kipuja hoitaa. Mutta että tavallaan, että kun on siellä kuitenkin sitten erilaisia vaihtoehtoja, niin aina löytyy jotakin niin kuin tapoja. No niin, sieltä soittaa. Mutta mua kyllä kiinnostaisi kuulla, Mirja, mikä sinut on saanut ajautua Sindon pariin, ja säkin oot korva-akupunktiokurssit käynyt ja akupainantahoitaja ja mitä kaikkea sä ootkaan, mutta että mikä sinut sai lähtemään tutustumaan näihin? No mä voisin kanssa lähteä tuolta vähän kauempaa liikkeelle, tai jotenkin Sindo on ollut mulle, mä olen alun perin lähtenyt Sindoon nimenomaan sen takia, että se on ollut mulle itselle itsehoitojuttu. Ja jos mä lähden miettimään, niin jostakin jo tosi lapsesta asti, niin mulle mä oon tykännyt kauheasti pajata eläimiä. Ja mulle sieltä tulee tämmönen, mulla oli oma koira lapsena, ja sitten tavallaan se oli mulle hirveän tärkeä se läheisyys ja lämpö, mitä siitä sen kanssa oli se vuorovaikutus. Ja sitten mä oon jossain vaiheessa, mä oon opiskellut tai teknisellä alalla opiskellut ja ollut tehnyt töitä yliopistossa ja teknisellä alalla aina. Ja sitten 2010 niin alkoi olla aika uupunut. Meillä oli 5 koiraa ja 2 kissaa ja 1 lapsi ja mä tein väitöskirjaa ja mä olin ihan mä olin vakavasti masentunut. Ja kovasti elämässä oli semmosia tosi paljon asioita. Ja siihen hetkeen mä sitten suositeltiin, että kokeilisiko tämmöistä Sindoa. Mä että no voihan mä, että mä voin käydä yhden kurssin sitä, että ihan omaan, että mä alan hoivaamaan omaa kehoa. Ja se olikin sitten jotenkin niin ihana kokemus se ensimmäinen kurssi, että kun siellä tosiaan tehdään pitkiä venytyksiä ja ollaan oman kehon kanssa, toinen tarjoaa sen tilan siihen, voi vähän siinä myös tukea sitä omalla fyysisellä kosketuksella myös sitä kokonaisuutta, niin mä hurahin ihan täysin siihen, että se oli just se, mitä mä siihen hetkeen kaipasinkin. Ja mä sitten sen kurssin jälkeen lähdin sitten kävi seuraava ja ihan sitten kouluttajaksi asti niitä, ja koko ajan mä silloin ensimmäiselläkin kurssilla sanoin, että mä teen tätä ihan ittiäni varten, niin kuin olen tehnytkin ja tähänkin asti, mutta että toki on sitten pitänyt myös tässä tämmöisiä venyttelyryhmiä ja monenlaisia opistolla, ja sitten mä oon jopa kehitysvammaistenkin kanssa käynyt tekemässä Sindoa, että sitä voi tehdä ihan ja tehnyt näitä Sindohoitoja jonkun verran. Mutta sillä tavalla mä tälläkin hetkellä, aina kun mä teen Sindohoitoa, niin mä saan siitä itse tosi paljon. Niin sillä mä ajattelin, että mä edelleen teen sitä jotenkin itselleni myös. Tai aina kun mä sen ääreen pysähyn, niin se antaa myös mulle tosi paljon. Ja no sit siihen tosiaan rinnalle ja kaveriksi on sitten tätä akupainontaa hoitajaksi opiskelin, ja se on ja sitten korva-akupunktiota myös, niin ne on ehkä ollut semmosia, mitä mä monesti myös yhdistän sitten, että koska ihmiset ei tiedä monetkaan Sindoa, että mitä se on, ja niin on helpompi sitten se on jotenkin helpompi myyä ihmiselle se, että nyt tässä on akupainontahoito, ja vaikka rentouttava akupainontahoito, niin se on tietty ja sä saat sitä jotakin tiettyä. Mutta Sindo on monesti semmoinen, että se tosi intuitiivinen, että mennään sen asiakkaan kehon ehtoilla ja mitä siellä tulee, ja niin tavallaan sitä voi olla hankala sanottaa etukäteen, että tämä on se lopputulos tai tätä mä tuun tekemään, koska mä saatan myös muuttaa sitä, että vaikka me suunniteltaisiin jotakin, että tehdään näin, niin sitten voi ollakin, että
että nyt näyttää, että sun pohkeet kaipaisi jotakin muuta, niin tehdäänkö vielä jotakin muuta. Mä tunnistan tuossa vähän samaa kuin siinä intuitiivisessa energiahoitamisessa, että siinähän mä koen, että se hoidettavan keho kertoo kyllä, että mitä pitää hoitaa. Joo, just että vaikka on se tietty ehkä kaava, millä lähtee hoitamaan, kyllä. mutta se saattaa muuttua tai just, että koskepa tähän kohtaan. Että se tulee se semmoinen... Joo, keho niin näyttää, että koske tähän. Joo. Kyllä, että sillä lailla niin kuin tuossa Sindossa on just se varmaan vähän samantyyppinen se intuitio, että se keho kyllä kertoo sitten, mitä se haluaa, että hoidetaan. Kyllä. Ja sitten niin kuin, kun me hirveän paljon puhutaan ja ollaan niin kuin tällainen kanssakäymisessä sosiaalisesti, mutta sitten kuitenkin se, että on myös monia muita tapoja hoitaa, että ei pelkästään se puhe, että jotenkin just se kehollisuus, että se saattaa kertoa ihan muuta. Niin, kyllä. Kun se mitä me niinku, kyllä. Että ne voi olla niinku ristiriidassakin, toki voi olla myös niinku samansuuntaisiakin, mutta jotenkin just se, että aina ei tarvita niitä sanoja. Näin se on. Ja mä oon jossakin vaiheessa käynyt myös niinku virityksen ja sitten niinku, vaikka sen Sindoon itteensä ei varsinaisesti kuulu niinku energiahoitaminen, mutta mä huomaan, että mulla saattaa tulla siinä sitten niinku hoidettaessa jossakin vaiheessa esimerkiksi niinku hyvin tyypillinen joku tämmöinen, että niinku hoidetaan sitä asiakkaan sisäistä lasta ja ihan pientä vauvaa niinku hoivataan, niin tämmöisiä tavallaan niitä mielikuvia saattaa siihen sitten tulla helposti. Että niinku, siinä hoidetaan monella tasolla sitten. Miten sä, kun sulla tulee vaikka niinku asiakas siihen sun hoitoon, niin onko sulla tapana jutella ensin? Että käyttekö te niinku semmoista keskustelua, että mitä niinku tähän hetkeen kuuluu, tai että onko joku juttu päällä niinku mielessä akuuttina? Joo, kyllä oikeastaan, että niinku, akupainontahoitoon kuuluu se, että tehdään jopa ihan semmoinen kirjallinen analyysi, että mitä keholle kuuluu, mutta sitten itse koen, että se on tosi tärkeää tavallaan, että käydään se keskustelu, että mitä on elämässä meneillään tällä hetkellä ja just, että mitä nyt kaipaa, mitä tarvii ja sitten jos tehdään sindohoitoa, että tykkääkö jonkunlaista kosketuksesta tai ei tykkää, tai onko vaikka joku paikka, vaikka varpaat, että niihin ei saa koskea tai jotakin. Joo. Että niin. Käydään myös semmoinen, että mihin on lupa koskea tai mihin ei ole lupa koskea. Niin. Joo, sekin on hirveän tärkeä. Niin. Mä itse että just se, että se hoito ei ole pelkästään se, mä ajattelin, että se hoito tulee jo tai jotenkin se alkaa jo siinä, kun se ihminen on varannut ajan. Se on totta, joo. Että se energia lähtee jo siinä jotenkin niin kuin valmistautumaan sille. Ja sitten se, kun minä valmistaudun jo ennen kuin se asiakas tulee, niin mä huomaan, että sitä alkaa virittäytymään tietylle taajuudelle. Ja sitten kun asiakas tulee, niin että sitä on jo, että se esivalmistelu on siinä jo tehty, mutta sitten se, että se keskustelu, mä koen, että se on aivan hirveän tärkeä. Että se ei ole pelkästään se hoitotilanne, kun minulla on niin kuin kädet sinun ympärillä tai jotenkin, vaan se, että siis se keskustelu on yksi tosi tärkeä juttu. Ja mä käytän monesti myös kortteja, joko ennen tai jälkeen. Että aika paljon mulla on on Zen-tarotit, mitkä on mun niin kuin ollut pitkään käytössä, että ne on mulle semmoiset tosi tärkeät. Tai sitten jotakin muita kortteja, orakkelikortteja, mutta että ne jotenkin niinku, se on se kokonaisuus, mikä sitten niinku nivoutuu siihen hoitopaketiksi. Sitten on se hoitotapahtuma ja sitten vielä niinku käydään se keskustelu, että miltä se on tuntunut ja miten minä sen koin ja tuliko jotakin ehkä tietoa, näkyjä, jotakin semmoista viestiä, mikä on tärkeää niin kuin sille hoidettavalle kertoo ja että mitä se mahtaa tarkoittaa. Ja että mä ajattelen, että se on niin kuin semmoinen iso kokonaisuus,
että ei se niinku lopu, että se alkaa jo kauan ennen sitä hoitamista ja sitten se ei lopu siihen vielä, kun, niin, että kun sitten ovesta lähtee, että se jatkuu vielä senkin jälkeen. Voi olla useamman päivänkin. Se on totta. Ja itse asiassa tuossa tuli mieleen että kun mua hoitit, niin sitten se on se oma kokemus, miten niinkö kokee sen hoidon ja mitä silloin niinkö omia tuntemuksia ja ajatuksia. Mutta sitten tavallaan se oli niinkö myös tosi tärkeä, kun sä kerroit, miten sä koit sen. Niin tavallaan mä sain vielä niinkö uuden näkökulman niinkö itteeni. Joo. Niin se oli tosi tärkeä. Joo. Ja hyvä lisää siihen. Kyllä. Mutta on se mielenkiintoista. Ja sitten se just, että mikä meidät niinku ajaa tämmöisen niinku tekemään. Ja sitten sekin mä ajattelen, että jotenkin, että vaikka itse on niinku länsimaisen lääketieteen tavallaan oppeja opiskellut ja ollut niinku sairaanhoitajana ja kätilönä. Niin silti mä niinku koen, että ei ne sule toisia pois, että Joo. kumpikin on tosi tärkeitä, että mä en niinku lähde parantamaan ketään, mutta mä voin niinku jotenkin auttaa niinku kokonaisvaltaisesti ihmistä tavallaan löytämään itsensä äärelle. Että me ollaan vähän hukassa välillä itsemme kanssa ja jotenkin niinku, että se, että joku toinen auttaa sua itses äärelle sinne omaan sisimpään saamaan semmoisen niinku tunteen, että mä oon turvassa ja mut on nähty ja kuultu semmosena kuin mä oon, niin mikä on sen hoivaavampaa? Että eihän se ole keneltäkään pois. Että mä en lupaa parantaa sun kyllä. sairauksia, mutta mä lupaan, että sulla on ainakin hetken parempi olla. Niin kuin, ja sitten se, että löytää niin kuin niitä keinoja myös itse helpottaa. Mutta no totta kai siis tuolla akupainonnalla ja korva-akulla niin voidaan hoitaa ihan migreeniä. Että se, siis näitä on kuitenkin niin kuin tutkittu jo paljon, että niillä on ihan paljon niin kuin kivuhoidossa ja riippuvuuksien hoidossa ja just unettomuudessa ja stressiä ja tämmöisiä, niin nämä on aivan älyttömän hyviä. Mä oon itse kyllä saanut tosi paljon niistä apua, että en kyllä pois sulle niitäkään, mutta se, että se ajatus, että kumpa niin nämä vois kulkea sovussa käsi kädessä. Totta. Tämä ei ole keltään pois. Ja sitten niinkö mulla katkesi ajatus, että tavallaan jotenkin se, niin se ajatus, että tavallaan näillä mitä tekee, niin tukee sitä niin kehon omaa kykyä parantaa ja parantua ja uudistua. Että niin tavallaan, että kun keho kokee, että on turvassa ja suojassa ja hoivattu ja on niin hyvä olla, niin silloin se tavallaan se oma parantumisprosessi lähtee niin automaattisestikin käyntiin. Ja on niin kuin, että kun on hyvä olla, niin sitten keho niin toimii oikein. Joo, ja sitten se, että kyllähän meillä on ihan hirveästi niin kuin, fyysisiä sairauksia, jotka on niin kuin tunnepuolen sairauksia. Se on totta. Että se, että vaikka viha, padottu viha, että miten se saa meissä niin kuin paljon erilaisia kiputiloja aikaa. Suru, kaikki tämmöiset, että jos me ei niin kuin päästä niiden niin kuin äärelle jotenkin kokemaan niitä kunnolla, niin sitten me vaan piätellään ja mitä se sitten tarkoittaa meidän kehossa. Kyllä, Sindussa mä tykkään siitä, että tavallaan että kun tunteita voi olla hankalaa kohdata ja senhän takia niitä sitten padotaan kehoon, koska ne on hankalia. Niin sitten, että tavallaan Sindossa niin me päästään sen kehollisen kokemisen ja tekemisen kautta tavallaan päästään niistä irti ilman sitä tuskaa, että ne käy mentaalisesti läpi ne asiat, mutta sitten tavallaan, että kun sä hengittelet ja sitten sinä teet niitä harjoituksia, niin tavallaan, että se on auttaa myös siinä, että mistä voi päästä irti. Niin, sen liikkeen ja sen kosketuksen avulla pystyy päästään irti niistä tunteista. Niin. Joo.
Että se on niin kuin ainakin itselle ollut paljon helpompi niin kuin tapa. Toki nyt nykyisin osaa jo kohdata niitä tunteitakin, mikä on varmaan niin kuin, ehkä ollut mulle se niin kuin reitti. Joo. Että mä ensin niin kuin, on opetellut olemaan oman kehoni kanssa ja sitten tavallaan päästämään mentaalitasolla ja niitä tunteita sitten. Niin. Just. Joo, ja taas se, että meillä on erilaisia mahdollisuuksia. Niin, kyllä. Joo. Että toisille se joku terapia ja puhuminen on tosi tärkeä. Mutta mä ajattelin, että tuokin, niin kuin, että ne molemmat on kyllä, tärkeitä. Ne tukee toisiaan sitten, kyllä. Joo. Että se, ja niin kuin jotenkin mä ajattelin, että tänä päivänä jooga on semmoinen, se vaan se suosio vaan koko ajan kasvaa niin, ja kasvaa, että se on myös yksi tapa löytää niin kuin oman kehon äärelle. Ja kyllä. Itsellekin ollut aikoinaan tosi tärkeä. Niin kuin, ja jotenkin vieläkin, mutta harmikseni niin nyt en ole hirveästi ollut kauhean aktiivinen siinä. Mutta se että ylipäänsä, että monenlaisia väyliä tarvitaan siihen itsensä äärelle palauttamiseen ja niiden tunteiden äärelle palauttamiseen. Kyllä. Tuossa hoksasi jossakin vaiheessa, kun olen käynyt terapiassa, että mulle tuli niinku sellainen tarvekin, että täytyy tehdä niitä kehollisia harjoituksia ja kehon hoitoa siinä samalla, että ne nimenomaan tukee toisiaan, että tavallaan, että jos sitten saa niinku mielentasolla jotakin asioita käsiteltyä, niin ne tavallaan pitää sitten vielä purkaa sieltä kehostakin, että tavallaan sitten on kiva käydä just jossain hoidossa, että ne tulee niinku tai tehdä jotakin fyysisiä harjoituksia, että ne tulee niinku kehostakin sitten niinku ulos. Niin. Kyllä. No joo, tässä on meidän taustaa. Me voidaan, mä ajattelen, että jutella sitten toisella kertaa noista muista hoidoista tarkemmin, että nyt ehkä tätä, että mikä meidät niin kuin on saanut hoitajaksi, niin ehkä tässä nyt tarina. Tässä on meidän tarina ja jatketaan joku toinen kerta sitten lisää porinoita. Oli tosi kiva jutella sun kanssa ja me ollaan sitten menossa elokuussa sinne luonnostaa-festareille hoitamaan, mutta mitä me sitä ennen keksitään, niin se jää nähtäväksi. Kyllä, joo, mutta siellä ainakin sitten. Kyllä.